minkä takia sä oot aikanaan tullut Voitsille? Googlettelin, että miten pääsee elokuva-alalle, niin Voitsi sieltä sitten ponnahti esille ja hautto oli vielä käynnissä, että se oli kesäkuussa, niin ajattelin, että no what the hell, että koitetaanpas nyt sinne, että kiinnostaisi tosi paljon, että vaikka ei ole kauheasti kokemusta. Miten opetus täällä vastasi sun odotuksia? Oli ihan kiva, kun meillä tuli heti alussa tuli niinku toi harjoitustyö, että saatiin heti niinku tehdä projekteja. Mun mielestä toi musavideokurssi oli ihan ehdottomasti ykkönen, että sitä oli kyllä tosi kiva tehdä, että pääsin niinku oikeasti enemmän katsoa, että millaista siellä kentällä sitten on. Mitä sä teet tällä hetkellä? Opiskelen Tampereen ammattikorkeakoulussa medianomiksi elokuva- ja TV-alaa. Kenelle sun mielestä Voitsi sopii? Mun mielestä Voitsi sopii niille, ketkä on ehkä vielä vähän enemmän hakusessa just sen kanssa, että mitä haluaa tehdä, että onko se juttu, mitä haluaa tehdä. Ja jos ei ole hirveästi kokemusta siitä, niin tämä on tosi hyvä ponnahduslauta sitten siihen, että kun hakee johonkin jatkokoulutuksiin, niin tietää jo, että missä on kyse, niin osaa vähän paremmin sitten siihen varautua.